No niin, tästä näin valmistuu meikäläisen laktoositon makaryynilaatikko. Eli tässä on nyt 6 kananmunaa, sitten mä kaadon sen Eila-maitoa. Täällä mulla paistuu 800 grammaa jauhelihaa ja tuossa on sitten 800 grammaa makaronia. Ja tuolla on keittovettä aika vähän. Sieltä makaroni peittyy just ja sitten siellä on lihaliemikuutio ja eipä siinä paljon muuta olekaan. Ja sitten uuni on lämpeämässä ja käytetään tästä lähteä. Jee! Me ollaan saatu tänään kuulkaa ihan oma somepäivittäjä. Maria on luvannut kuvata meille Snapchattia ja muita videoita ja kuvia. Jee! Saavuttiin just paikalle. Ruvetaan roudaamaan kohta pian sisälle, jossa itse rippikoululaiset ei tiedä yhtään mitään. No niin, nyt ollaan Laihialle saavuttu ja tosiaan minä vastaan nyt tämän päivän täältä MTBn Snapissa, joten tervetuloa. Roudaaminen käynnissä, hyvä Julia. Tässä on tosi huono ottaa kiinni. Jee! Marja snappaa, meitsi blogaa. Hyvä homma. Ollaan saatu tupaan. Kannettu kaikki. Nyt pistetään hommat kasalle ja katsotaan kuinka meidän käy. Meitsi blogaa. Hyvä homma. Ollaan saatu tupaan. Kannettu kaikki. Nyt pistetään hommat kasalle ja tätä jo tuossa, kun tultiin tänne ja vähän jo viime viikollakin, että voidaanko me soittaa tätä seuraavaa kappaletta enää. Siinä on monia sellaisia juttuja, se on niinku teoriassa väärin laulaa sitä enää tähän vuoden aikaa. Voi olla, että pastori kivittää meidät kaikki. Mutta kaiken tämän uhalla, tämä on ikuinen kesähitti. Kaikki on laulanut tätä joskus, ihan varmasti. Jos jää jotakin jollakin hampaan koloon, voi tulla meille sanomaan vielä tämän kappaleen loputtua. Mutta kesähitti. Laihian riparikeikka ohitse. Jei!